Siinä on meidän takilat käytössä. Siellä on toinen. Autopilotti. Rami. Joo. Plus makkara. Kärvin siinä. Taikuri Hannu. Pohkinen raukea. Nyt näkyy. Alkaa kala väsyä jo. Joo, sieltä tulee. Se ei tää taitaa. Turskalta näyttää. No niin, muutetaan se seiksi sitten kaikesta huolimatta. Tätä eka kala vissi otetaan. Otetaan joo. Teleskooppi. Paino on noin 5 kiloa. No niin, mikä fiilis? Yes. Ei mitään, onneksi olkoon. Kiitos. Ensimmäinen kala. Pyöritäänkö tässä nyt sit vähän aikaa? Joo, voi katsella vähän, jos tos on liikaa. Pykälää päälle joo ja menoppaa, se on vähän. Vihdit tossa. Se jäi se kirkonmies ottamatta. On mulle. Pappi löytyy. Missä pari? Pitäisikö se verestä? No niin, seuraa virallinen arvonta. En tiedä, tää meni mykäksi. Niin painava. Ei täytä mitään. 1,2 kiloa. Tää näytä 8 kiloa. Helliä. Siinä se on joo. 8,54 siinä se pysähtyy. Joo. Eli se on ensimmäinen ja reilu laatikon mittainen kala. Eli on nyt soko ja Mikä se on? Amerikkalaistyyliin, jenkkityyliin. Tähkit silleen niin kuin jossain halvas pornofilmissä. Maha pystyy. Pitäisikö ottaa se? Joo. Kato, pane hanttiin. Ihmiset tulee ensin määrää. Joo. Se pitäis olla syvä. Tää tässä on vettäkään kuin 30 senttiä. Niin. Pallas. Se mikä? Palle, huijan palle. Eikä. Kato. Muista, että se on teleskooppi. Joo. Saatana tuonne teleskooppiseen mitään. Tää on semmonen nostokoukkumalli Robin Hood. Just. Biltema. Joo, ilman kun sun poikeni pyrkii. Ai toi oli toi. Mikä toi lättänä kala oli? Se rupillisen nyt on vaan. Siellä näkyy. Eihän se on. Kasvaa. Katos, sehän tuli oikein ovella. No niin, se ensimmäinen meni läpi. Ai tällä tavalla. Thank you.
pian seita. Ei oo seita näin syvyyksi. Jaha. Korjattelu on väärin. No niin, ruvetaan virpomaan. Sieltä kala tulee iloisesti pyörien. Turta maa yle. Turta tuli. Joo, se on City Marketin muovikassi, saatana, suu auki. Joku sitten turska. Tää voi olla mun tarreissun suurin turska. Tää saattaa painaa jo 1,5 kiloa. No, kuvataan kohta akkulopissa. Paikallinen linja-auto. Kaveri vetää tässä vieressä kalaa ja toinen kuvailee linja-autoja. Joo. Yritys se pääsee kuitenkin. Turska. Oli se turska. Kato. Se on käynyt tuolla se mäskäs kysyä. Se on sun reissu iso. Oh. Pari kiloa. Oh, jo 3 kiloa. 3,5. Joo. Heti kun kuselle käy, niin jo jumalauta se on kiinni sanoo. Sitten se käy sille, kun näkyy se karkka. Tää se voi mun tuuri olla. Pallihan se on. Valhartsia. Maastetaan vielä. Vitoset pallit. Joo. Taisit vähän iso. Kahden käden kiinni koukka. Ei, ei jää vitosta. Kymppi on lähellä. Ja naama. Eikä ole vasta kuin 6. Niin, tänään. Ei kun reissu. Miten on kiinni? Joo, avaa suu. Suu auki. Se on auki. Se on iso, on se isompi kokki. Äskeinen oli niin raakaa katseltavaa, niin piti lopettaa kuvaaminen kesken. Jaha. Paljon. 8,28. No niin. Yes. Elämäni suuri puoli. Ja 3,5 on. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Nyt nopea fiilis. Vähän tultuu jo lomaan. Hyvä, kiitos. Paska saatana, vittu huijasit, vittu perkele, jumala, vittu saatana.